Oikein hyvää huomenta. Hyvää siitäkin huolimatta, että ainakin täällä Helsingissä on tänään marraskuun 78. päivä. Yritetään elää sen kanssa. Tuolta tuloneuvotteluista meille on kerrottu, että siellä kovasti kiristävät pinnaa kilpailukykysopimuksen lisätunnit, joista toiset haluavat eroon ja toiset eivät millään antaisi niistä pois. Mutta tämän kiistan varjossa on vaivihkaa ilmeisestikin sovittu siitä, että pakkaspäivistä on luovuttu ja päätös on astunut voimaan aivan saman tien. Merkillistä. No, juuri kun maailmalla levisi tieto siitä, että pääministeri Sanna Marin esittää nelipäiväistä työviikkoa, siis esittää, uutinenhan oli sinänsä ankka, koska se oli elokuulta kotoisin, eikä Marin mitään esittänyt, vaan pikemminkin haaveili sosiaalidemokraattien 120-vuotisjuhlaseminaarissa, että mitä mahdollisesti seuraavan 120 vuoden aikana tapahtuu. No, ankka mikä ankka, mutta juuri kun maailmalla tästä uutisoitiin, niin eikä mitä, Suomessahan vaivihkaa kokeiltiin tätä joulunpyhinä jopa vähäisempääkin työviikkoa ja loppiaisviikolla tätä nelipäiväistä, mutta kaikesta päättäen ei maistunut, koska tällä viikolla on palattu jo arkiseen aherrukseen. Arkisesta aherruksesta puheen ollen voitaisinko vähitellen lopettaa puheet kansanedustajien ylipitkistä lomista, kun näin tammikuun istuntotauon aikanakin edustajat ahertavat sekä meillä että maailmalla. Vasemmistoliiton Anna Kontula joutui putkaan Israelissa ja täällä kotisuomessa puolustusvaliokunta joutui kokoontumaan kesken tauon, kun Persia hyökkäsi Suomen sotilastukikohtaan Irakissa. Ja onhan tässä nyt muutakin. Pekka Haavistoa puuhataan perustuslakivaliokunnassa peräti valtakunnan oikeuteen, että se siitä lomailusta. No, osataan sitä muuallakin tietysti. Yhdysvalloissa puuhataan valtakunnan oikeuteen peräti presidentti Donald Trumpia, mutta Venäjällä puoltavat toiset tuulet siellä. Presidentti tekee ehdotukset perustuslain muutoksesta ja hallitus, no, tietysti eroaa. Onnea matkaan pääministeri Mihail Mishustin. Kukaan ei varmaan ole voinut välttyä siltä, että perussuomalaisten perustaja, entinen puheenjohtaja ja entinen ulkoministeri Timo Soini vyöryi viikolla julkisuuteen vähän kaikilla kanavilla kertomaan, että hän ei hävinnyt puolueen puheenjohtajavaalia eikä myöskään eduskuntavaaleja, koska ei ollut kummassakaan ehdolla. Mutta Soinin tärkein viesti taisi kuitenkin olla se, että vuonna 2024 maassa järjestetään vaalit ja siinä pitäisi itse kunkin hankkia hyviä ehdokkaita, kun Sauli Niinistökään ei voi olla ehdolla. No, tätä monet kiirehtivät tulkitsemaan, että Soini itse asettautui ikään kuin epävirallisesti olemaan käytettävissä. Soinin lisäksi kilpaan on toistaiseksi näin epäsuorasti ilmoittautunut myös Paavo Väyrynen, mutta mikäli käy niin kuin urheilukaalassa, niin kyllä nämä vanhat herrat saavat nyt jäädä nuolemaan näppejään, koska eiköhän niissäkin karkeloissa pöydän puhdista Teemu Pukki. Kotkan poikki.